No niin, mitäs? Mä oon pakannut kaikki. Mä heräsin tänä 7, että mä oon pakannut kaikki. Maalasin tota dinksiä tosiaan. Nielasin puoltiokkiin tota maaliin. Mikä tää on? Mikä näkö ventilation. Tää on mun siskon ja mun kasenin pyrtii. Onks niillä samaa aikaa? Sama aika. Ja se menee Ottavaan. Eikö se ole ensi kuus? Joo. Joo. February. Ja tää on aina... Niin. Suomen lippu vähän niinku. Kyllä se tekee. Joo. So. Täällä on sun sketsi näköjään. Sitten tota noin... Pakkasin kaikki. No, olis sun paljon tavaraa. No, kaksi on iso. Se sama iso... Suitcase. Suitcase, niin se on ihan täynnä vaatteja, semmoista sitä sun tätä. Ja sit niin, ei mun muuta tarvitse tehdä, kun tää on noin kauhean kasa voileipiä, kun mä piti ostaa niitä siellä matkalla. Ottaa mukaan. Ne maksaa 5, 6, 7 taalaa kappalassa. Jaa. No, jos niin voi ottaa mukaan, niin mikä siinä? Joo, mä otan oikein kunnolla niitä ja sit mä otan vettä, koska se vesikin maksaa 2-3 taalaa pullo. Se on ihan älytön, se on. Sitä voi ostaa aina, kun se pysähtyy vai? Niin. No, ei passista saa mitään ostaa. Ei passista mitään saa. Mulla meni viimeksi 100 taalaa melkein, kun mä ostin kaikki. Nyt mä en meinaa sitä tehdä. Meinaan ihan mennä omille vähän. Ja koko matka? Joo. Katsotaan, yritetään. Kestääks ne? Säilyyks ne 3 päivää vai mitä? Joo, se on 2,5. Mä ostin leikkelejä, semmosia leikkelejä kuin säilyy. Roast beef ja ham, kaiken näköistä. Joo. So, sen mä teen. Ja sitten, joo. Mä lähden tänään joskus. Mihin aikaan se passi lähti? Eikö se ollu yöllä? 11:30. Kun nyt on, niin kello tulee nyt, mitä se on? Ei, mä oon 12. 12 suuntia. Joo. En oo. Hatamaton kaljan tässä, whatever. Koska mä oon valmis. Lähtöjuomat. Niin, ja sit otan pienet näpit ja erään ja lähden. Joo. No sitten... onko se mukava lähteä takas? On. On ja ei. Mulla oli oikein kiva loma täällä. No. Mutta nyt on semmoinen juttu, että mun täytyy se 2,5 päivää. Ai. Onko se kovaa? On se. Ei siinä tarvitse kuin istua ja nukkua. Ja nyt sulla on toimissa, voi katsella movea ja musiikkia. Ja... Joo, that's right. Siinä menee aika hyvin. Siinä menee aika oikein hyvin. Ja se, mä katsoisin sitä YouTube Movie Channelia. Siellä on paljon hyviä movea, ettei siinä mitään. No, se pitäisi toimia koko matka, ei? Joo. Vai? Joo, ja joo, se on tosiaan kiva olla. Sitten I got 3 sets of headphones. Joo. Mä en nyt sit tiedä, mitä mä käytän. Mulla on ne ihan pienet, niin meni toinen speakeri. Eikö ne isommat, kun peittää pään, niin ei kuulu sitä toisten puhetta sieltä? Niin mä luulen, mä otan ne Canadians. Joo. Ne päähän, niin ne blokkaa sen joo. Toisten puheen sieltä, niin siitä on helpompi kuunnella mun mielestä. Joo. Tai mä tiedän. Luulis. Kyllä mä luulen. Mä otan ne. Mulla on sitten ilmeisesti toisetkin vielä, mutta ne, siinä ei ole foamia. Foami meni rikki, se on. Mä luulen, mä otan ne isot. Joo. Pistän ne vaan taskuun. Tässä on jotain näitä. Onks tossa sun tuletti? Meidän kattoja, että mä saan tän kuntoon tässä tän päivän aikana, että mä saan itteni omalta channelia tässä näin. YouTubeen. Itte niin filmata kans. Kysy Tiinalta. No joo, Tiina. Kun se pisti sut sinne sisäänkin sen siihen, niin se kyllä se osaa sen pois ottaa. Kyllä Tiina sen osaa tehdä. Joo. Tiina meinaa hommata muu tämmösen keissin tähän, se sanoi tänään, että se menee hakkeeseen nimoi. No jee. Mä sanoin, että se maksaa aika paljon. Mähän katoin sieltä, ne oli kalliit, ne oli 30, mitä se oli, seilis 35 taalaa. No hän sanoi, että hän ei välitä, hän menee hakee se hakee musta. No Kiinassa maksoi $8, mä katoin eBaystä. Joo. 8-9 dollaria ilmainen postimaksu saisi ton just tohon sun tablettiin ton keissi tai ton kotelo. En mä halua, actually hän ei halua, mä oon ilman sitä keissiä 2 viikkoa se on. No, oishan se parempi, jos siinä joku oli sitten, se on ihan tolleen noin. Se sai sen alennuksen, se tuota 160, mutta se on 200 toi oli toi tabletti, niin kuin regular. Niin oikein hinta. Niin. Joo. Mä näin ne joulun jälkeen, ne oli 130 jotain. No se viikon tai jotain ennen sen ennen. Niin, no Tiina maksoi sitten 160 taksi. Se osti sen ennen sitä paljon. Joo. Mut semmoista.
Joo, tässä mä oon 7 saakka ollut pystyssä. Ja eilen mä menin nukkuun joskus 1 aikaa. Tiinan kanssa me pompittiin vähän aikaa tässä. Viimeiset bileet ennen lähtöä? Niin, ne oli viimeiset bileet. Tää on nyt vaan tämmöstä. Meinaaks, et sulta tulee yhtään videoa tuolla Vancouverissa tai yleensäkin enää? Oo joo, tulee ihan varmasti. Meinaat laittaa? Joo. Steadisti. No, katsotaan. Mä uskon, kun mä näen ensimmäisen. Joo. Jos sä ensimmäisen saat sinne, niin sit se on helppo. Katsotaan vaan. Kato, Tiina osti mun tämmösen keinon. Osti sulle kynän? Hei, kun siinä on, se on tää poina. Oo se, millä joo painetaan sitä. Poina, mutta siinä on kynä tossa päällä. Joo. Sormilla on vähän hankalaa sitä, kun se on niin, ne on niin pienet. Ja siihen tulee aina se jälki. You know? Siihen joo, tulee rasvaa sormista. Joo. Toi on kätevä toi tommonen. Joo. Mistä se osti sen? Taalakaupasta? Ei se maksa kuin taala. Mullakin on noita, mä oon jostain saanut niitä, mutta ei mulla ole semmoista, mikä sitä tarvii. Se on aika kiva. Joku sormi, kun se menee, niin sormi jälki, sit se menee aina väärään tohon, noin kun sä tohonkin pistät sen. Joo. Ne on niin pieniä. Se on, joo, ne eros on niin pienet, kato. Sen takia mä en tykkää noista, kun en mä osaa noita edes. Tuollakin kun on noi kaikki tuolla noin pieninä, niin koita sormella lyödä yhteen noista tuolla kulmassa. No et sä pystykään, se lyöt tohon noin, no bravo. Mut koita sormella. Se menee kaksi. Niin, se on hirveen vaikee nämä. Joo. Mä en tykkää yhtään noista tableteista. Well, I love it. Se oli hieno joululahja, täytyy sanoa. Joo. Mitä isompi screen, sitä parempi se on. Niin mä oon löytänyt kaikki mun playlistat tästä näin, bang, niin kuin kaikki, kun mä vaan strollaan alas. Mut sä et oo sun omalla kanavalla nyt. Mä olen, tämä on mun oma kanava. Onks se? Oh, yeah, se on, onks se mikä se on? Se on AJ80661. No sä pääsit sinne? No tässä on 60 video tässä. Ja sitten kun mä menen takaperin tästä näin, menen takaperin ja strollaamaan tästä näin, niin sieltä tulee kaikki mun, kaikki. Sun playlistat. Kaikki. Ja joo, niitä on aika paljon. You know? No. Se on. Sitten se on ihan okei. Okay. Se on. Nyt mun täytyy vaan päästä siihen. Mä löysin semmoisen paperin, missä oli mun e-mail. Ja mä tiedän, että se on mun e-mail. Mä pääsen siihen, että mä voin ruveta muuttamaan ja tehdä mitä vaan sitten sen jälkeen. Joo, pistää videoita sinne. Joo. Katsotaan millaiset tulee ensimmäiset susivideot. Anna mun tietää, niin mä pistän sitten mun kanavalle, että mistä ne näkyy. No jos mä saan sen toimimaan, kaikki kun mä lähden, niin mä meinaan passissa ottaa sitten tripin aikana filmiä ja uploadata se suoraan YouTube. Sun täytyy ne siitä panna suoraan, että sä saat ne tyhjennettyä. Yeah. Kun sulla ei ole 8 gigaa tossa, siihen ei hirveän paljon sitä mahdu. Niin. Ne täytyy saada YouTube ja sit sieltä niinku pois. Yeah. Tosta pois ne. Yeah. Niin, koita yksi ja kato, jos se onnistuu. Niin. Mutta ensin sun pitää päästä sinne sun kanavaan. Mä tiedän, että sä et oo siellä. Yeah. Sä noi playlistat näkyy sun tossa siskon kanavalla. Mut sä et oo niinku... I'm not signed in locked. Sä et oo... Ei, ja silloin sä et pysty uploadaan sinne mitään, kun sä et oo. Right. Sun pitää päästä sinne. Kyllä se siitä. Kyllä siitä menee. Joo. Suden viimeiset videot. Ja jos ei mene, niin sit menee. Kyllä mä sen figure outin. Muuten, jos et sä saa omalle kanavalle, niin sitten ei tuu video ennen kuin vasta ensi jouluna. No. Tai ehkä kesällä, mut. Tulee video. Joo, tulee.